Vänta! Ottakaa nyt s***ana! Tervetuloa uuteen videoon, me ollaan ihan just Timus. Tänään me testataan maailman oudoimmat snacksit. Juurikin näin. Mennään asiaan. Mennään. Me ollaan kerran tehty itse semmonen toimistohaaste porukalla. Sinä, minä, Matte, vanhalla toimistolla. Ensimmäiseksi Paisi Jalapeno Cotton Candy, elikkä Jalapeno Hattara. Tuoksahtaako se? Ei millekään. Korkeintaan semmoselle seinän niinku eristevilla. Joo, eristevilla, niin onkin. Ja tähän näyttääkin ihan siltä. Wow, miltä tää tuntuu oikeesti. Ihanaa. Tätä voit vaan puristella koko päivän. No voisin, minäkin. Mutta maistetaan. No maistetaan. Joo. Oi vittu, nyt tuli. Tulee tommosia niinku kickbackkejä. Tää lähtee kasvaa hittaasti. Niin joo. Tuntuu nenässä asti. Nenä! Ota ihan kunnolla. Sä voisit näyttää eristevillalta. Onkohan täällä lasia seassa? Se on hyvä eriste. Lasin siru, en mä usko. Ainakin ennen vanhaa on ollut. No vittu, vuonna 1800 joo, mutta nyt ollaan menty aika paljon asiaa eteenpäin. Okei, no ainakaan sun päähine mukaan, että on mennyt yhtään eteenpäin. Ai vittu. Kippis kulaus. Kippis! Oh! Jalapeno! Siis hauskaahan tässä on se, että vaikka tätä on näin paljon, niin tää kaikki tavara mahtuu kerralla mun suuhun. Haluatko nähdä? Mua kiinnostaa tietää enemmänkin, että miksi se haluaa niinku saada mut vakuutettu, että sillä mahtuu paljon tavaraa suuhun. Termiitit ja hiiret näyttää tuolta, kun ne yrittää jyrsiä seinän läpi, vittu. Elää! Ei voi nyt eka jo. Tuote, uusi toimisto ja taas se alkaa, vittu. Sulle jäi vähän siihen mikkiin. Onko meillä maitoa? Et nää voit tommonen bandana kaulassa pyytää maitoa Jalapenon jälkeen. Hyväksyttäänkö me tää vai ei? Ei. Mä hyväksyn. Okei. Okay. Tuote hyväksytty. Turra käännökkä. Mulla oli kato vähän nuha, niin nyt taas kulkee happi. Teidänkään myöskään ei tarvitse olla suusta hengittäjä. Nimittäin jos tilaatte kanavan, niin saman tien aukaisette uudet hengitystiet. Slaps, lollipops, paletas, watermelon flavor. Mä oon ollut mukana, kun näitä on tilattu. Mä tiedän, että niille pitää hakata toista naamaa. Vai niin? Okei, hyvä tietää. Miten tätä ajetaan? Tätä ei saa irti tästä. Tässä oli ohje tässä takakannassa. Ahaa, eli se tehdään tämmönen. Ai vittu! Häh? No mikä tässä on niinku se pointti? Mitä iloa me saadaan siitä, että me släpätään? Ai saata! Hyi vittu! Laita suuhun se. Watermelon? Ei. Siis tää on pakko olla yksi paskimmista karkeista, mitä mä oon ikinä maistanut. Tää ei maistu millekään vesimeloonille. Siis tää on aivan vitun järkyttävä. Tää maistuu paprikalle. Nää on kovia nää karkit. Mä luulin, että nää on tiiäksä semmosia, mitä nää saat semmoista vending machineista, kun sä laitat koliko sinne ja sitten sä voit tiiäksä semmosella slimeilla ottaa jotakin asioita vaikka lattialta. Niin mä luulin, että tuo semmonen, että onpa hauska, voi vähän läpsiä. Tää on se idea tässä, sä voit tehdä tästä minkä muotoisen sä haluat. Siistiä, mutta se maistuu ihan paskalle. Ei jatkoon. Haluatko maistaa jonnella? Hyi vittu. Niinpä. Tää vittua. Vittu oli paha makuusti. Jos teillä on niinku paska idea, niin tehkää edes hyvää makuun, niin sitä tuot tästä. No niin, mitäs meillä on? No niin, herkullisen näköinen. Hei vittu. Hot and salted sriracha milk chocolate. Are you bold enough? Onks sä tarpeeksi kalju syömään? Sitten kun sä oot nielassun, niin sitten tulee ihan pikkunen potku. Tää on oikeesti hyvää suklaa. This is amazing. Sriracha suklaa. En ois ikinä uskonut, että olisi hyvä. Se kutkuttelee tuolla. Se vähän kutkuttelee, mutta silleen ihan hyvällä tavalla. Tiedätkö näin, kun semmonen kiva kutin. Naamuskuta rallaa, sanon minä. On sairas. Hyväksyttään tuote. Hyväksyttään. Seuraava tuote. Bacon on the go, amped up ribs. Yksi bekonisiivu, joka on makia. Siis sähän oot tämmönen niinku makkaraintoilija. Kuulostaa aika väärältä. Sinähän se tunkit sitä hattaraa satana kourallisen suuhun. Siinä ei ole mitään semmoista. Olihan siinä ihan selkeästi. Kaikille taustatietona se, että Olli aina kulkee tällä toimistolla meetwurstipaketti kädessä ja vettää paljaltaan päivässä semmonen 2-3 paketillista. Niin sä oot tässä nyt ekspertti. Okei. Okay. Hyvä herra siinä. Haista. Haise ihan pekonille. Mun mielestä tuo on jotenkin hauskaa, että sulla on vaan niinku yksi siivu. Ah, yksi vaan helvetin paksu. Pistähän poskee. Tää on vitu makia. En minä tiedä. Oh my god! Onpa outo. Nyt on jännä. Oh. Härski. Joo, kyllä meikä saattaa välillä joku makkara käänsä täällä kävellä, mutta en mä kyllä tuohon lähtisi. Siis tää maistuu siltä, miltä tuntuu lapsena vettää pehva pläntsi trampoliinilla. Mä vaan tarkistan, kun nää kuulokkeet ei oo parhaat. Etten mä sanonut pehva pläntsi. Pehva pläntsi. Se vanha klassikko. Kyllähän oot sitä tehnyt. Siis tälleen vaan.
Mä oon ottanut noihin tuon pöhäväplantsin aikana, että mitä ne olit oikeastaan mieltä tästä, niin vähän ajatukset. No sitä, että tää maistuu ihan siltä, miltä tuntuu vettää pöhäväplantsi. No miltä se tuntuu äsken? Sehän on se kysymys. No, ihan jees. No mutta hyväksytäänkö me tää tuote? Ei. Ei. Seuraava. Larvets Original Worm Snacks. Cheddar cheesin makuisia matoja. Siis mä en vapaaehtoisesti ota matoja mun elimistä. Sinäkö nämä tilaa? Siinä oli paljon porukkaa. En mä muista tarkkaan kuka ne tilasi. Et varmasti. Mut näähän on joissakin paikoissa niinku suurta herkkua. Monet heimothan vetelee niinku matoja ihan niinku ravinnokseen. Mä en kuulu mihinkään heimo. No näytät kyllä siltä. No näytät vittu sinäkin. Te näytätte siltä, että teidät on tuotu yhteen sovittelemaan itäisen ja läntisen pallonpuoliskon kitkaisia välejä. Toinen on Meksikosta ja toinen on Venäjältä. Sovinnon elkeenä mä tarjoan paikallista herkkua. Ei tarvi enempää. Mä tarvi puolet enempää. Puolet ja puolet. Okei, okay, tuossa. Se maistuu juustolle. Maistuko oikeesti vaikka niinku täytekakulle? Mua ei kiinnosta pittuakaan, mutta nää on matoja. Hyi saatana vittu. Anna mä nyt lähe yhdellä liikenteessä. Yhdellä? No niin. Et sä voi niinku lähestyä tätä tuolla lailla. Sun pitää hypätä niinku mun kenkiin tässä. No mutta pirkkakengät, voisin mieluusti tehdä se. Mitä sun kengissä tapahtuu? Mua jännittää ja mä haluan syödä yhden ensin. Okei, okay, no niin syödään yksi ensin. Ei vitussa, mä en voi syödä tätä. Mä en vittu voi syödä tätä. En mä voi vittu syödä tuota. Tää ei maistu millekään. Tää ei edes maistu cheddarille. Tuu ei takas. Niin, mutta mä justiinsa murskasin madon. Mä en vittu voi syödä enempää. Ota ne sukset seinältä ja suksin vittuun sitten täältä. Miksi nää käyttäytyy niinku noista ala-asteella? Kuka sekin tässä käyttäytyy niinku ala-asteella, hä? Pakota täällä muuta saatana syömään semmosia asioita, mitä ei halua syödä. Jos sulla on matoja sun elimissä, kaikillahan saattaa olla matoja. Niin sun pitäis päästä niistä helvettiä eikä laittaa niitä lisää sun elimissä. Luulekö tästä tulee joku tauti? Sun esi-isi-isi-isi. Aivan vitu sama, mitä ne on syönyt. Ne on varmaan syönyt omaa paskaa ja kusta, että ne on pystynyt selviämään, mutta niin. Mulla on asiat nyt ihan hyvin. Not recommended for selfish people. Niin siksi kannattaa syö näitä? Not recommended for people with a shellfish allergy. Nytkö sulla on semmonen? Se on mun henkilökohtainen asia. Eikä oo. On. Tekis mieli käteillä se on, mutta samaan aikaan mä tekis mieli repiä tukka päästä. No niin, ei sitä oltukaan niin kovia jätkiä sitten. Luulis sun olevan niinku vähän maanläheisempi. Sä oot tommonen nurmikkopää. Tuolla saattaa golfpalloa. Kyllä mä ton tuotteen hyväksyn. Et oo tosissas. No sä ettei maistu, niin sulle ei sananvaltaa tähän. Astronaut Mint Chocolate Chip Ice Cream Sandwich. Syökö astronautit tämmösiä? Invented for NASA's Mercury Missions. Enjoy this delicious treat just like the astronauts do. Woohoo! Okei, okay, nyt jotakin tapahtuu, en tiedä. No niin, ice cream in the space. Tää helvetti. Tää on ihan magiaa. Tää on ihan käsittämätöntä. Miten tää voi olla tämmöstä? Joo, tää maistuu buffetille, mutta tää syömiskokemus on ihan erilainen. Tää on vähän niinku keksi, mutta tää maistuu ihan jäätelöltä. Tämä on sairas tuote. Kyllä mä tuon hyväksyn. Ehdottomasti. Jatkoon ehdottomasti. Maple Waffle Lollipop, Donut Lollipop, Maple Bacon Lollipop, aamiainen tikkareiden muodossa. Vittu syö siirappia ja pekonia yhdessä. Vittu miten sairasta. Kato miten hieno tää on. Tää voisi olla vaan koriste. Waffle, sekin on niin hieno. Ja pekonia. Lähetään pekonista liikkeelle. Hyvää aamiaista. Anteeksi, mitä? Tämä maistuu sinne pekonin paistin rasvalle. Mitä nämä on? Onko nämä pekonin palasia? Tämä maistuu oikeasti pekonille. Jenkit on oikeasti sairaata paskiaisia. Jos tämä vohveli maistuu vohvelille, niin mä flippaan. Tämä ei maistu siis donitsille, mutta tämä maistuu ihan hyvältä. Miksi sä tungit sen koko vitun paska sun kurkkuun, kun munkin pitäisi maistaa sitä? Kato tuota se. Sitten niinku huuliharppu saatana suus. Oho, aika kiso. Tämä me tehdään. Tää pekonitikkari maistuu oikeesti pekonille, mutta nää ei kyllä oo ehkä sitä, mitä ne luppailee. Tää on niinku semmonen tosi voimakas omarkarkki. Mun mielestä me hyväksytään nää donitsi ja vohveli, mutta pekonitikkarit ei jatkoo. Ootko samaa mieltä? Joo. Ai pitää. Seuraavaksi meillä on ranchin makusta hattaraa. No jenkit vettää siis kaikkea rasvaa, sokeria ja ranch-tippiä. Tippaa niinku varmaan... Peniksen. Kaikki on aina ranch-tipissä ja sitten ne majoneesipurkit, mitä siellä myyvään, ne on jotakin 4 litrasia. Miksei tää aukia? Pääset tonne. Sä kyllä näytät vähän hattaramyyjältä. Pistähän vähän ranchia poskeen.
Ei vittu. Ei. Ei. Tää on ranch dippi. Hyi vittu, tää on just mitä... Tää on vitu ratchet tää koko juttu. Se on vitu ratchet, mutta syö sitä lisää. En, syö itse. En mä oo tässä maistelijana. Pitäis varmaan olla. Kyllä tässä roolit täytyy vaihtaa selkeästi, kun nää vittu et halua maistaa mitään näkyy. Tuo sulle. Tuo sulle. Hyi vittu, mistä tuo haisee. Miks tää haisee tälle? Tää on niinku oikeesti aukesi ranchburgi, mitä helvettiä. Kuvittele salatti kylkeen. Vähä sen mukana. Tai vaadi mitään muuta, koska sä kuvittelet. No, hyväksyttäänkö? Ei vitussa, tää on kuvottavia asia, mitä mä oon ikinä laittanut mun suuhun. Eteenpäin. Seuraava tuote. Sour pickle balls. Oi, saladitos con pepino. Deliciously seasoned with a little kick. Noniin, otakko nää ballsit suuhun? Mielellään. Mikä tää on tää haju? Haisee joku ruoho. Tää haisee ihan kannabikselle. Tuo on joku tuttu haju. Elikkä tää on niinku suolakurkkua, jonka päällä on jotakin kuorrutetta. Tää vittua! Ottakai saatana! Jotakin mun suuhun! Auta! Juotavaa! Ku vittu tuo sipsejä! Vettä! Säästä mullekin! Tarttuu hampaisi, ai vittu! Ei voi selittää! Ai mitä? Mikko on täällä mitään, tää on uusi lasa. Mä en tiedä, mikä tää on tää tunne. Sen suuka. Tuo näyttää niin kuin sä oot ottanut rekispermaa suuhun. Se tuntuu niinku kaikki maailman maut, mitä sä oot ikinä maistanut, tulis yhtä aikaa sun suuhun. Ihan vittu kaikki. Näytti, kun on tullut sun suuhun. Pistetään nyt vaikka jatkoa. Pistetään jatkoa, ehdottomasti. Olihan tuo kiehtova kokemus. Niin, musta tuntuu niinku mä olisin testannut kaikki laitteet lintsille, mutta se olikin vaan mun suussa. Fried chicken candy. Hyi vittu! Aukase se muovi! Ai saatana! Tää ei oo ihmisille. Kyllä nää kanasta tykkäät. Kyllä sä oot tehnyt karamelleja, jotka... Hyi vittu! Se on kanamelli, lähdetään siitä liikkeelle. Oikeesti, meidän pitää tuoda nää Suomeen nimellä kanamelli. Tää on sairas nimi. Tää on hyvä nimi, mutta tiedätkö mikä myös hyvä? Meidän uudet paidat, joita on kahdessa värissä myynnissä, on huppareita, on teepaita ja siinä mulla on kolme supersankaria. Ne on myynnissä nyt, käykää tilaamassa omanne imus.fi. Tää on niinku imeskelis grillattua kannaa. Mä en uskalla puraa. En mäkään. Ei vitus! Tikku pikku papaatti poksahti tuolla semmonen pikku kanapapaatti, niinku kanaatti. Sanat kuulostaa ihan kanaatti. Känätti. Siis tää purkki on ihan sairaan hieno oikeesti. Tää on ihan vitun. Tää laitetaan kyllä lavasteisiin. Huone noin. Ai niin, hyväksyttäänkö? Ei helvetissä. Ei. Seuraava tuote. Mansikanmakuinen tikkari, jonka sisällä on skorpioni. Ei vitussa. Mä en vittu pysty. Siis mä en vittu pysty. Tuohon mä vään vittu rajaan. Sun hattu viesti, että nää vittu pystyttää ihan mitä vaan. Me tuskin tullaan maistamaan tota skorpionia tällä videolla. No hommattu sitä varten, että te maistatte se skorpioni. Ei ketään kiinnosta se tikkariosuus. Se on mansikanmakuinen skorpioni. Mieti miten vitun siisti juttu. Tää vittu kättä! Teen. Mitä vittua? Ei mua voi palkata tänne töihin ja sanoa, että ei homma juttuja, tee sitä, tee tätä, sitten kun tee, niin valitetaan. Vittu, syökää se skorpioni. Mitä tässä videossa nyt tapahtuu? Siis, missä se on se niinku? En mä tiedä, se on siellä sisällä, ei tota edes saa tuolta. Siinä se on. Tuon kun syöt, niin mä liitin imuspus jäseneksi. Mitä vittua? Menikö se alas? Ei. Niillä se vaan. Yes! Samaan tien tuntuu, että mahaa pohjassa niin tapahtuu jotakin. Täällä on vielä nämä sakset, jos nämäkin haluaa syyä. Tässä ne. No niin, score pari. Mennäänkö tolla? Äijä veti keskiruumiin, meikä vettää sakset. Ah, nielästu. Hyvä, come on, yes! Jatkoon. Jatkoon, isosti. Seuraava tuote on tässä. Little bugs you can eat. Tiedätkö nää mitä nää on? Elää!
ants. Myös ne tätejä on, niin mua ei haittaa. Joo, ne on ants. Black ants have natural citrus flavor. Haista. Oh! Damn, son! Vittu pelle, se on mun lössi. Okei, tää on vähän näästiä. Siis se ei oo hyvä asia, että siinä sanotaan, että tässä on joku luontainen sitrusmaku. Niin, se on se niitten muurahaisten kusi. No niin, mulla on hyppysellinen muurahis. kusi! Ei oo sitrulla, kun tää on vittu kusi. Hyi vittu! Vittu, nää oot sairas äijä. Mikä te video otsikko? Joonatan Päisänen ottaa turpaa Olli Litmasen. Ei. Sun kanssa ei voi selkeästi jutella. Mikä te video otsikko? Testataan oudoimmat tappeluliikkeet. Ei lopetaan vittu. Testataan maailman oudoimmat snackset. Mm. No niin, hei Lauri Lamppu, kuuntele. Minä menit? Enkö mä oon silloin tehnyt mun työ ihan oikein? Ei se on niin vakavaa. Kaikki on tunkenut sen tikun sinne pessään ja nuollut sitä tikkua. Tää vittua näys, Sanna. Äskeinen reaktio oli sun. Nyt katsotaan, miten aikuinen reagoi. Joo. Pure, pure. Tunnen, kun niiden jalat pistää mun kielelle. Niinpä. Pure, pure. Se kusi tulee vasta sitten, kun sä alat pureskelle niitä. Älä Olli, mä oon pahoillani kaikista, mitä mä oon tehnyt. Niinpä. Anna Halli. Me ollaan yhdessä tässä. Hyi vittu, tää maistuu kuseelle. Mene vittuun siitä. Ei. Ei hyväksytä. Miten voikin olla, että ainoa mitä niille jää jäljelle sen jälkeen, kun ne on tommosessa purkissa, niin on kusta. Bizard Brew Purple Potion. Colorful hot chocolate. Place 2-3 tablespoons in 6-8 ounces of hot, not boiling water. Tö enjoy. Mut millä vitulla me mitataan 6-8 ounceia? Nyt on aukia. No niin, mitä helvettiä? Anna mä aukasen. Anna mä, kun näet saa sitä auki. Ahaa. Holy shit! Kokaina! Kokaina, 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 kokaina. Tässä on nyt 1,5 tablespoonia. Ooo! Se muuttu liilaksi! Miks nää sekoitat saksilla? No ei oo mitään muuta! Mitä tää niinku pitäis olla nyt? Haa! Fizzard's hot chocolate, mun lemppari! Woohoo! Nice! Alkaa näillä joskus tarvolenta. Ehdottomasti. Hyväksymme tämän tuotteen. Kyllä, pikatuote. Rikos Jumbo Jambo Flavored Pickle. Punainen suolakurkku jossakin Jamo-nesteessä. Mikä on Jamo? Oh! Vittu. Ah! Alkaa nää tarttua tuosta. Näin kurkusta. Ihan jäätävän kokoinen mörsäri. This is not a pickle. Mä leikkaan puolen. Oh, pickle juise. Miksi tää on näin iso? Punainen suolakurkku. Onko tää nyt normaalia? Aika tiukka toi niinku kuori. No aika tiukka tuo soossi. Musta tuntuu vähän niinku se olisi raakaa lihaa. Mä tunnen itteni kannibaaliksi. Oh my god. Tää on niinku se mun uudesta. Joo. Yeah. Tai en mä tiedä miltä se niinku tai. Mä niin hihaa. Oh. Ei oo hyvä. Tänään kirpiä. Mä en tiedä mitä tää Jamo-kästikin on, mutta ei kannata. Oh. Ei vittulaa väki. Siis tää on niinku suolakurkku, jossa on jotakin tehkö salsadippiä tai jotakin. Ei lähe. Tekee pahaa. Ei tarvi enää. No hyväksyttäänkö me tää tuote? Ei. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää videosta ja me nähdään jälleen ensi kerralla. Heippa!